No, Lomachenko tekee ottelusta kyllä aina niin kuin silleen tapahtumarikkaa omalla tekemisellään, mutta että ottelu käydään kuitenkin niin kuin kämpeliin kotikehässä ja brittiyleisö tunnetusti niin ne on tämmöisiä intohimoisia kotiottelijakannattajia ja se on niin kuin ihan erilaisessa ilmapiirissä tämä Lomachenko nyt kuin missä se on aikaisemmin tottunut ottelee, että siinä on kahden vasurin kamppailuja. Ja aika mielenkiintoista nähdä, että miten se sitten menee. Et kyllä se niinku ulottuvuudellaan todennäköisesti Campbell pyrkii ottelua kontrolloimaan ja saada sen pysymään siellä. Mutta mä veikkaisin, että Lomachenko lyö Campbellin vartalosta ulos ennen 11 erää.